sinä olet näemmä rähinöinyt jonkun teräväkyntisen kanssa? Mm. Uneksin vieläkin. Mikä teki tuon? Pyörät. A, pyörtäjäkö? No, paras kai vilkaistaa. Mitä sinä teet? Jos joku haihtumistaitoinen ei puhdista sinun haavaasi, se alkaa märkiä ja mädäntyä. Ei tarvitse. Minä toivon kyllä, kunhan herään. Sallitahan minun sitoa sen. Mikä onkaan nimesi? Liisa. Sekä Liisa. No siitä on vähän väitelty. Minä en politiikkaan sekannu. Voit jatkaa matkaasi. Minne? Minä tahdon vain herätä tästä unestani. Olkoon. Minä vien sinut teekutsulle asti, mutten kauemmas. Tuletko?